Morjens. Pinkin paholaisen runko alkaa pikkuhiljaa valmistua. Mitäs tälle meidän oikein haukiperheellä on käynytkään? Joo, eli viimeksi ajattelinkin tuossa aika kivasti leijään tuo perus, niin sanotusti mä käyttäisin sana uittorunko tässä vaiheessa. Eli tää on se osuus, mikä pitäisi pelata siinä vaiheessa, kun perholla on vauhtia. Joo. Voin kääntää sen tonne kameraan päin hiukan. Eli meillä on siellä 4 kappaletta häkilähöyheniä, jotka on sidottu selät vastakkain, kun ne saadaan aukeamaan, jolloin aina kun se vedetään, niin se lähtee liikahtamaan. Sen jälkeen mä voin pikkusen nostaa täältä näkyy, niin meillä on itse asiassa 3 nippua tämmöistä ohutta kuitumateriaalia, jotka on sidottu kääntämällä, jolloin se aukeaa tuonne perhon, niin jää paljon ilmaa sisälle, paljon liikkumatilaa tuolle kuidulle. Eli tuon perhon kun kastelee ja nostaa, niin se on kuin rautanaula, mutta siinä vaiheessa kun laittaa veteen, niin se kuitu aukeaa ja se lähtee niin kuin vähän kuin sykkimään, kun sä vedät siitä. Eli saadaan paljon elämää tässä. Selvä juttu. Mitäs siihen sitten? Eli seuraavaksi me tehdään itse asiassa elementtejä, mitkä toimii siinä vaiheessa, kun perho on paikallaan. Ja siihen on marapahu aivan erinomainen. Nyt kun me tämä värivalinta on tälle varsin miehekäs, niin pidetään linja loppuun asti. Eli niin voidaan vetästä tästä ihan pinkkiä marapahu häkilähöyhen. Tätä kannattaa... Tämä nyt ei ole kauhean hyvää laatusta, mikä mulla sattuu tässä matkassa olemaan, mutta niin pikkusen pehmitellä tuota ruotoa, niin ettei se lohkia tässä sidontavaiheessa tätä ylimääräinen pois. Tuossa on muuten sullekin. Oliko sulla häkiläppiä? Oli se. Ja kun häkiläppiä heillä reunasta kiinni, tähän saa vetästä semmoinen pari kappaletta tähän eteen. Se, että mä teen tämän eteen vielä epoksin pään, niin tekee tästä pikkusen erikoisen, että mä selitän sen sitten, minkä takia siinä on se. Elikkä ensimmäiset kierrokset kannattaa tehdä pikkusen varovasti, koska tuo hyvälaatuisen marapon saaminen on aina välillä vähän hankala ja ei sattunut semmoinen päivä, kun viimeksi kaupassa ei joutanut katella, niin tämän pikkusen jäykkä runkosta. Niin joo, ei murru. Ettei ei lähde murtumaan. Pyrkii pitämään sen marapon tuolla takana niin, että se ei jää kovin paljon tuonne sotkuun. Mä oon jättänyt ihan ton käriin tonne sijoukseen, kuten todennut, että se siellä kalastuspäivän jälkeen sieltä näy. Joo, ja se on niin ohut. Joo, se on ohkasta. Ohutta suirua se loppu. Elikkä meillä on yksi marapohjo ja sitten vielä toinen siihen samalla systeemillä. Ja nyt kun me pysäytetään perho tuolla uitossa, niin kun tää on ollut sukkana tuossa rungon ympärillä siinä vaiheessa, kun se vedetään, niin nää lähtee oikeamaan. Siinä on valtavan paljon liikettä, eli se itse asiassa se perho liikkuu itsestään semmoinen 2-3 sekuntia vielä ihan kivasti. Ja se on monesti se pysäyksessä oleva perho semmoinen, mihin se hauki pamauttaa kiinni. Joo, onko tämä yksi ainut oikea? Ei missään nimessä, että niitä aina pystyy tekemään jokainen niin kuin tilanteen mukaan. Ja esimerkiksi mulla on kovaan tuuliin ja syvälle mentäessä niin on erilaiset perhot. Tässä on niin paljon uppoamisvastusta, että tämä ei oikeastaan sanota paljon yli 2 metrin veessä viitä. Tätä ruveta uittelemaan, mutta joutuu järjestin uppoavilla silmoillakin odottelemaan sitä aika paljon. Joo. Sanotaan semmoinen 2-2 puolen tällä päässä, mutta ei juuri syvemmälle järkevästi. Sitten valitaan perhon rakenne niin, että se taas sallii sen uppoamisen paremmin. Kyllä, eikö se nyt kylmillä vesillä hauki nousikin matalampaan? Joo, sanotaan kyllä siellä on aukeaa, ja ainakin varsinkin ketkä sisävesillä kalastaa, niin kannattaisi käydä paljon noita hitaasti virtaavia pieniä jokijärjestelmiä, missä on sitten taas paljon särkikalaa kesällä, niin niistä löytyy hauki läpi kauden, niin ihan sanotaan alle 2 metrin veestä. Ne menee kesemmällä sitten vain kovempaa virtaukseen. Et siellä saa ihan koskikalastusmaisia kokemuksia välillä. Joo. Eli nyt meillä on tämä marapahu häkilä tehty tähän. Ja nyt tämä ongelma on se, että tämä sotkeutuu aika helposti, niin mä teen tähän itse asiassa tukihäkilän ketusta tähän eteen uppaamalla. Me käytetään samaa tekniikkaa sitten noissa muutamissa esimerkiksi ahmistriimerissä, mitä käytetään henkilökohtaisesti, mutta tällä tehdään niin kuin tiukka pää tähän eteen. Eli tämä toimii sillä syystä, että otetaan duppauslenkki. Se kannattaa tehdä tässä vaiheessa tuonne ihan koukun kärkeen, koska nyt kun me lähdetään duppaamaan, niin tuo marapo tahtoo sotkeutua hirmo helposti siihen. Joo. Kuinka paljon tähän pitää jättää varaa nyt vielä? Tähän saa laittaa aika paljon. Sanotaan semmoinen, mitä mulla tuossa olisi, semmoinen 7-8 milliä. Et me jonkun verran sidotaan se tuonne marapuun päälle, että saa sen nojaamaan vähän tuonne taaksepäin. Joo. Ja otetaan ihan tämmöinen reipas tuppu kettua.
Jos tekee isompia perhoja, niin nämä häntäpalat on ihan ok. Pienempiin perhoihin niin ehdottomasti paremmin toimii tuo ketun kroppakarva, mitä on valitettava huonosti saatavilla, mutta se on pehmeämpi, elävämpi ja siinä on vähän niin kuin pitempi tuo pohjavilla verrattuna tähän tuulikarvaan, niin siitä se sidoksen koko on niin sanotusti pienemmällä leikkaamisella pärjää siinä hommassa sitten. Joo. Ja tästä tehdään ihan tämmönen naru, otetaan noin marapot tieltä ja pyöräytetään hyrrälle. Jos näitä karvaduppinkin päitä ja runkohäkilöitä tekee, niin tämmönen dupping twisteri on kyllä ihan ehdotettu. Ei tästä tule oikein sormipelillä, niin ainakaan minä onnistunut saamaan ja minkäännäköistä järkevää jälkeä aikaisemmin. Pikkusen nostellaan tätä karvaa pystyyn. Sitä saa kyllä ilmeisesti aika paljon. Tätä saa olla ihan reilu tuppu, että niin saadaan tuon pääalue täyttyä. Ja nyt lähdetään sitten kiertämään täältä häkilön päälle. Ja vetää aina tuo karva tuonne taaksepäin, niin se ei jää sujottuvan tuonne eteen. Noin. Ja sitten pistetään tänne vaan solmua. Mikäs sun ennätyshauki tällä perholla? Tätä perhoa on nyt käytetty oikeastaan tässä semmonen tämän kauden ajan ja nyt on valitettava huono. Sesonkin on ollut vielä tähän mennessä niin isolle hauille, että niin mä luulen, että on jäänyt jonnekin 3,5 kiloa. Sanotaan normaali vuosina, niin ainakin joka kausi perhoilla on ollut isommat hauit, on ollut siellä niin kuin 90 senttiä metrin välissä, eli puhutaan 5-7 kiloa jopa, että riippuu ihan minkä aikaan sesongista. Joo. Että kyllähän perho on läpikäyvän katsottuna, niin se on yllättävän tehokas. Että huono syönnin aikoina, niin perho voittaa kyllä uistimen ihan mennen tuulle. Joo. Mites noin koukkukoot sitten näissä perhoissa? Oikeastaan koukuista, niin mä voisin tämän jo päätellä, että he silloin pitäis siinä, niin mä voin tätä, niin sä voit koukkuja vähän keskustella. Elikkä koukkukoot on semmonen, että mulla on tuossa valmiita perhoja. Tässä on samalla tavalla tehty valmis perho, missä on epoksi muuta, mutta täällä on vaihtokoukkumahdollisuus, elikkä täällä on vaijerilenkki. Joo. Sitä koukku menee. Tämmöisessä kevyissä sidoksissa, millä mä kalastan paljon kivikoissa, ja sitten tuolla meillä on esimerkiksi paljon uppopuita kotona, millä menee koukkuja valtavasti. Mä käytän aika pieniä koukkuja. Eli 1/0 on näissä normaali koukkukoko. Ja niiden varsinkin ykkösen koukun hyvä puoli, niin sä pystyt kasvustakin kalastamaan varsin pätevästi niin, että niin se ei tartu heiniin ihan johtuen siitä että se koukkun kita on niin pieni, että perho suojaa itse itsensä. Juurikaan en vaihtokoukkuista 2/0 isompaa käytä, mutta sitten jos mennään kiinteä koukkuisiin, eli kidepohjille pitää syvemmälle mennä, niin tuossa esimerkiksi mulla on tämmöinen minun lempikoukku, minä tiedän, näkyy kameran kunnolla, eli 4/0 on tämmöinen todella järeä koukku. Ja tämän oikeastaan isoja hyviä puolia, kun ruvetaan katsomaan, koukun kärki osoittaa vetopistettä kohti, jolloin me saadaan erittäin hyvä koukuttavuus, koska hauellahan on kova luinen kita. Ja kun näin päin me saadaan pieni vauhdin vetovastus koukun kärkeen. Leikkaavalla kärellä olevia koukkuja, lyhytvartisia. Et se mikä meillä on tässä, kun on itse asiassa 4 kertaa pitkä koukku, eli tämän pidempi vartinen. Joo. Mites sitten noi putkiperhot? Putkiperhoihin mä käytän tämän tyyliseen vastaavia yksihaarakoukku, eli lyhytvartinen yksihaarakoukku. Ja niin mieluummin kevyimmästä päästä paremman uinin saa kyllä, että koukun ei sinänsä tarvitse olla sitä ykköstä isompia. Kyllä, mutta nyt tää alkaisi olla aika hyvällä mallilla. Eiköhän seuraavan kerran päätetä tää perho. Morjens. Morjens.